Hoy tämän ja mä teen tämmösen videon. Niin. Ja tässä mä videossa mä näytän petsitalanoita ja petsiä. Niin. Tämä on tässä lähiaikoina saa. Mennään samaan videoon. Eka on tämmönen pupupetsi. Ja tän mä oon saanut tuolta mun siskon kaverilta. Tää on ihan älyttömän söpö. Ja niin seuraava on tämmönen apina. Ja niin. Ja tää on ollut Emmian PS9. Sitten se on antanut tän mulle. Ja sitten mä oon antanut mun serkkuille tän. Ja sitten se on antanut mun takas. Ja sitten se on niin vahingossa annettunut hänä. Tämä ei ole siis häntää, mutta tää on ihan kiva. Mennä ilman häntääkin. Ei tää on niin tyhmä. Mutta niin. Tää on ihan annettuna myös syvä. Ja tää on kiva leikkiä. Tää on apinana. Sitten se vaan. Tän. Mä oon saanut tuota mun siskon kaverinta täki on sieltä. Niin. Seuraava on tämmönen kissa. Tää on makava kissa ja te ootte varmaan nähnyt munkin videoissa tän pupun ja tämän koiran. Koska niin, tämänkin kissan. Tää on mun siskon kaverin. Niin, tämäkin. Mä en muista, onko mun videoissa ollut tää kissa vai ei. Sitten tämä on tämmönen. Tää on myös näkynyt mun videoissa. Ja tää on myös minun siskon kaverinta. Mä näytän tämmönen nisku. Tän mä oon saanut mun vanhalta kaverilta. Tää on aika vanha. Siis se myi sen melkein kaikki petsit. Ja tää on näkynyt mun videossa. Mä muuten vaan näytän. Tää nisku on tosi kiva. Sitten seuraava on tämmönen koira. Tämmönen. Tää on myös mun siskun kaverilta. Ja on magneetti. Emmian PS9 on tämmönen myös. Sitten on tämmönen panda. Tää on ihan äänettömän sopio ja siinä on poskissa tommosia. Ja tää kelluu niinku ihan tavallisesti. Että tää ei oo semmonen reijäninen. Sitten. Tää on kolme petsiä. Ja yksi on tämmönen. Tää on myös mun kaverin. Eiku siskon kaverin. Tää on magneetti. Tää on ihan sika. Mikä tää onkaan. Mä sanoin vähän musta. Hamstaheksi tämmönen kissa, tää on Emmian PS9:ltä. Ja niin, tää on niin ihana. Ja vimppapetsi on tämmönen koira. Ja tää on Emmian PS9:ltä ja tää on tosi ihana. Siinä on petsi. Sitten tämmönen sänky. Tätä mä oon tajunnut aina. Tää on myös Emmian PS9:ltä. Sitten tämmöset popcornit. Näitä mä oon toivonut tosi paljon. Ja nää on Emmian PS9 myös. Ja vimpat. Tämmöset aamiskat, sydän, luoninkonasit vai mitkä onkaan. Niin näkin mä sain Emmian PS9. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Ja hyvää kesälomaa kaikille. Niin, koska meillä onko kesäloma. Ja hyvää kesälomaa kaikille. Heippa!